Leppäkerttujen luvattu maa. Synkät kadut ulvovat tuulta, ja ne näkevät minut yksin täällä kaikkien keskellä, eikä kukaan pysty väistämään katsellaan minua. Olen yksin, hän on yksin, te olette yksin, me kaikki olemme yksin täällä, tänään, nyt, huomenna, eikä kukaan halua puhua meille. Ainoastaan valkoposki anillaan seuraa. Vene lipuu reimareitten välistä ulapalle yksin. Tiira taistelee vastatuulessa veneen yläpuolella yksin. Veneessä istuvan ajatukset häneen. Yksin häneen, kun hän lipuu yksin ulapalle. Läpi lappien saartamien saarten. Läpi levän reunustamien luotojen yksin. Ja vilkaisee taaksensa tyhjään kaupunkiin. Leppäkerttujen luvattuun maahan, missä kaikki, sinne missä jokainen on yksin, yksityisesti, muista viittaamatta. Jotakin outoa on ilmassa, kun puinen latvat liikkuvat niin levottomasti humisten. Jotakin outoa siinä, miten hän liikkuu. Miten ja kaikki massat liikkuvat. Jotakin outoa siinä, kuinka ihmiset katsovat toisistaan pois. Kuinka he puhuvat merkein. Miksi kaikki, miksi koko maailma on niin kovin outo tänään? Kun valo saapui kaupunkiin salamana, iski palikoita suorakulmioiksi suoraan alas. Mistä vain ja mihin vain, keskelle vanhaa metsää, keskelle meren maisemaa. Kun olivat tiputelleet suorakulmioiksi kyhäilemiään kehikoita, iskivät kulmiin vielä uudet, korkeuksiin kohoavat palkit. Sitten iskivät päälle rautakehikon ja valottivat betonia päälle, meren maisemaan. Putoilivat suorakulmiot keskelle vanhaa metsää, meren maisemaa. Iskettiin korkeuksiin kohoavat paalut kulmiin ja valutettiin betonia päälle. Saapui valokaupunkiin, silloin joskus herran vuonna. Kun valo saapuu kaupunkiin, varokaa, koska silloin jälleen tipahtaa. Virkamiehet piirtävät kaavoja, laskevat mitä jää viivan alle. Se on niiden työ. Vedellä viivottimella viivoja kartalle ja harpilla ympyröitä. Välillä ne juovat kahvia, keskustelevat kaavoista ja siitä, mitä viivan alle jää. Koputtelevat toistensa oviin ja astuvat sisään, kuin näin kohteliaasti annetaan ymmärtää. Välillä ne vääntävät sälekkaihtimet kiinni, kun aurinko tunkee väkisin ja äikäisee niiden silmiin. Avaavat ikkunat, kun huoneen ilma on tunkkainen, tai kun ovat lopettaneet mielen pahoittaneen puhelun. Kun auringon valo heijastaa säteittään tiettyyn kohtaan, kadun vastakkaisella puolella olevan pizzerian ikkunaan, ne ottavat salkkunsa, sanovat näkemiin ja astuvat ulos viraston ovesta. Se, mitä he työpäivän jälkeen tekevät, sitä ei tiedä kukaan. Ehkä joku menee kaljalle, joku tapaa ystäviä, joku menee kuntosalille, menee tiedä, kauppaan. Se yksi ukko on sen näköinen, että se pettää vaimoaan, takuulla. Mutta ainut asia, joka on sata varma, niin se, että huomenna ne taas pyörittelee kaavojaan, vetelevät viivoja viivottimillaan ja ympyröitä harpeillaan ja laskevat, mitä viivan alle jää.